Ilta alkaa. Voi että, mitä siellä tuolla viisiä tuulossa? Tää on ihan reikäinen, hikinen. No hikinen on äijäkin. Mistä siellä sen tiedät? No kai mä sen näin. No kuule, pitäisiköhän nää panna puoliksi nää, jos kuule, jos se on huono hampainen, niin tuota... Kuule, onko sillä hampaita edes ollenkaan? No toivotaan. Nyt pannaan kuule vähän hämärää, niin hän näyttää justakin paljon siedettävämmältä. Se ei kuule mitään alta. Se metriheikki ei kasva siitä, kuule vaikka se veisi sen pilkko pimeä. Nyt lakkaat narisemasta. Aattele vekseliä. Pappu, lupaa mulle yksi asia. Sä et jätä mua hetkeksikään yksin sen kääpän kanssa. Kaksin. Mie toimin tilanteen mukaan ja vaistoin. Joo, sä ja sun vaistos kyllä. Nyt se tulee. Mennä täkkiä sinä. Tästä ei hyvä seuraa. Kuule, nyt istut kunnolla siivosti. Mä istun ja odotan täällä, herra. Hiljaa nyt. Oi, tervetuloa. Niin, mitäs? Ollaan vartuttu, että ihan... Minä olin 6:30. No niin, täsmälleen. Täsmälleen se on oikein hyvä. Miepaan tänne varttumaan aikaa parempaa. Oi, anteeksi. Ihan suuhutuppaja. No niin, tänne vaan sisälle ja peremmälle. Mänkää sinne ihan kulmaan asti. Reilust vaan, missä kohdekin varsinaisesti on. Hauska tavata. Ilta. Iltaa. Niin, jos mie laitan tässä nyt vähän kahvia meille niin. Ja tuota... Tässä on tykötarpeita, et ottakaa. Kiitos. Joo. No niin. Ihanaa. Mikä? Elämä. Miten? Onks tää nyt vähän jäykähkö tää tunnelma? No mitäs sanois, jos paukku ois tässä nyt aika hyvä? No ei kai me nyt voida tässä viinaa käydä lottaamaan. No miksei voi? Niin, anteeksi. Totta kai, niin mie ymmärrän. Juu, totta kai. Mie tuon. Istukaa rauhassa vaan. Tähän se. Kiitos. Maistuu paukku vahvasti. No niin. Tässähän tätä on. Saadaan vähän niinku vapautta. Aha. Vetkii kerralla lasin tyhjäksi. Niin. Kai. Vissiin vähän jännittynyt. Niin. Just. Tuota, ottakaa työkin nyt, eihän normaalisti noin mahottomasti hori. Et vissiin tää erikoinen tilanne vaan, että normaalistahan hyvin sivistynyt ihminen. Kulttuurelli, avarakatseinen, maailmankansalainen, niin kuin sanotaan nykyaikä. Niin. Musikaalinen. No kai minun nyt vähän pitää taustatietoa tässä niin kuin kartoittaa. Niin, että jos tuota teillä semmoisesta pitempiaikaisestakin juttukaverista ja seuraihmisestä on sitten tuota tarvis, niin hänessä kyllä löytyy naiseue eri puolia. Jaksaa istua ja kuunnella ihmistä. Niin. Tunti tolkullakin, että tuota, jos on semmoista sydämen päällä teilläkin.